kyllä mun mielestä mä oon jotenkin, sanotaanko, mä oon lamaantunut ja kauhuissani niin kuin tästä asenneilmapiiristä, mikä on nykyään Suomessa, että ollaan niin kovin valmiita ja valmistaudutaan sotaan Venäjää vastaan. Mun mielestä se on ihan kammottavaa. Ja mä olisin tosi mielelläni nähnyt, että NATOa oltaisiin vähän mietitty pitempään. Toisaalta mä ymmärrän kyllä sen, että se koetaan jotenkin varmaksi ratkaisuksi. Mutta mun mielestä NATOn tuleminen Suomeen, niin se lisää jännitettä tuossa rajalla. Ja mä oon niin kuin enemmän niin kuin ihan aidosti niin kuin rauhan ja rakkauden kuin aseistautumiseen ja sen semmoisen asialle. Mm-hmm. Eli politiikka yhä edelleenkin kiinnostaa myös sinua, mutta minkälaisia sussa herättää eduskunta, vai että sä oot muun muassa somessa ja jossain biisissäkin vähän politiikkaa käsitellyt. Mites eduskunta oli kevät? Miten maistuu? Mua turhauttaa. Kyllä. Se kerta toisensa jälkeen mun mielestä toi suomalainen politiikan teko ja sen niin kuin se semmoinen kulttuuri, niin se on todella turhauttavaa se jankuttaminen ja semmoinen niin kuin aidon asioiden ratkaisemisen niin kuin halun puute. Mm. Että se on vähän sellaista, siellä on jokainen vähän soololevyänsä julistamassa, eikä yhteisellä asialla. Mm. Kerro vielä tähän loppuun sitten.